Steelers Nokia Korpe ottelu päättyi lopulta 5-9 vierasvoittoon täällä Steelersin ilmassa. Ja Korpeen Matti Koskela aloittaa vieraiden puolelta sunnuntaina vähän huono kolmas erä, tänään sitten 2-7. Voitto varmaan lämmittää, mutta minkälainen toi peli on? No joo, totta kai voitto lämmittää, että ainahan voitosta saa 2 pinnaa, mutta kyllä se maistuu, kun ollaan vähän askel perässä ja oli vähän nihkeetä se meidän 2 ekaa erää, niin tehtiin kyllä ihan tasonosto siihen vikaan, niin täytyy olla tyytyväinen jätkiin. Noustiin henkisesti aika pohjalta sen erän Viikingit murskajasten jälkeen. Niin tuntuu ehkä katsomaan, että tänään oli jotenkin vähän vaisuuninen, jotenkin vähän hankala vaisupeli. Tuntuuko se siltä kentällä? No joo, kyllä itselläkin oli vähän sellainen fiilis, että 2 ekaa erää oltiin vähän telineissä, että ei päästy ehkä pelaamaan niin vauhdikasta peliä kuin haluttiin, että sekä pallollisena että pallottomana niin tuntui, että kaverikin tempo oli aika matala, niin mentiin vähän siihen mukaan ja kolmannessa saatiin vähän niitä jalkoja liikkeelle, niin tuntui auttavan maalinkin muassa. Loppuun vielä upea maali tyhjää tonttoa, niin siellä tuli vanhat hyökkääjä ja vähän peippaisi. No joo, mä päätin siinä kun Nakkali otti peiton, että mä teen tästä maalin, niin siinä käy. Kiitos. Steelersin puolella tietysti vähän kääntää 4-2 asti ihan hyvin hankkeessa sitten. Juhannessa on toinen Juhannessa rupesi tekemään maaleja. No, tekis meidän kirjoilla, mutta en viitti. 2 erää nyt ihan oltiin kelkassa mukana. Mun mielestä pelattiin ihan ok, ei mitään ihmeempää. Kaikki saamat voittaa peliä. Niin, ruvetaan jengiä testataan. Tää on toinen kerta tänä vuonna, kun tällä romahdetaan pikassa erässä. Ja aika tahtopelihän toi on, että niin, jos oltais vaan haluttu, niin kyllä me paremmin oltais. Taidot riittää parempaan, mutta en tiedä mistä sitten. Pitääkö tuolla läimästä tokalla erätä olla aina äijää avarilla poskeen, että pelataan viimeisen en tiedä mikä. Ei tällaista voi sallia täällä ainakin, no ei missään, mutta nyt kotiyleisön edessä vielä aika hirveätä. 1,5 viikon pelitauko oli tossa, oli kuitenkin ihan helppo lähteä peliin siitä rytmipeliin. Joo, en mä usko, että se meillä näkyy niin hirveän missään. Että ei mä ainakaan itellä mulla ollut olisi hirveästi sellaista fiilistä, että meillä on mikään pitkä tauko tässä tai pitkään taukoa. Että niinku ihan valmiina oltiin, alkuvedet ihan ok, ei mitään, mutta nää on näitä henkimaailman juttuja. Nopeasti tulee seuraava peli, tietää nyt 0 tai No ei siinä mitään. Syödään hyvin ja jauhetaan vähän. En viitti sanoa sitäkään sanaa, mutta jauhetaan jotain ja mennään eteenpäin. Nukutaan ja mennään eteenpäin, ei muuta kuin jauhamaan. Kiitos pelaajille. Kiitos. Jatko. Jotain coachit. Tänäänkö samoin laitteella? Joo. Kaikki tunnistaa. Laitetaan coachit sisään ja otetaan taas täältä vierasjoukkueen puolta Heikki Luttonen. 1,5 viikkoa nyt 4. peliä. Aika hyvä nosto. Tason nosto tuosta sunnuntain peliltä nyt sitten torstaille. Minkälaisia ajatuksia tuoreelta peliä? No, ei meillä ole oikeastaan yhtään heikkoa peliä ollut tällä kaudella, että aina ollut tosi hyviä jaksoja. Ja nyt se on tosiaan viimeisen erää ja oli tänään tärkeää pisteiden kannalta, mutta kyllä tosiaan oli haastava lähtö sen viimeisen erän jälkeen, joka erä Viikingiltä otettiin 9 munan pataan, niin tuntui siltä, että oli vähän epävarma pelirohkeus oli kateessa ja tänään saatiin sitten viimeisen erää vähän kaventamalla takkaa ja muuttamalla kokoonpanoja, että tää toimi vähän niinku tekohengityksenä tänään, mutta kyllä pitäisi pystyä paremmin avaamaan peliä sitä kautta, että se pystytään kallistaa. Niin tuntui tosiaan, niin kuin sanoin, että vähän oli tämmönen arkipelin fiilis ja vähän ehkä semmonen vaisupeli. Tuntuu se siltä tuolla penkin takana? No, en tiedä. Meillä ainakin tää oli niinku sellainen peli, mihin ladattiin tosi paljon, että haluttiin, että tää on sellainen käännekohta, että viime vieraspelistä tosiaan ruma selkäsauna ja nyt haluttiin ottaa askelia oikeaan suuntaan. Ladattiin tähän peliin tosi vahvasti, haluttiin niinku näyttää mikä ryhmä me oikeasti ollaan ja en tiedä sitten, että menikö juttu vähän niinku liian kipsiin, että
sellainen ehkä rentous sitten ja pelirohkeus tosiaan puuttuu, mutta sitten kun kaveri meni vähän karkumatkalle, niin siinä kohtaa tavallaan niin opetettiin miettiminen ja annettiin mennä ja lopputulos oli kyllä meidän kannalta tänään onnistunut. Varmaan tuossa toisella kaudella oli aika helppo motivoida jätkiä kolmanteen erään, kun tiesi, että miten kolmas erä meni sunnuntaina 9-0 ja nyt 2-7, 14 maalin verran kolmas erä. No ei me itse asiassa sitä hirveästi haluttu muistella sitä viime peliä, että tää oli ihan uusi peli, uusi mahdollisuus ja onneksi tänään tartuttiin siihen ja tosiaan niin ei auta ottaa kaveriltakaan pois, että kyllä Steelers on vahva kotijoukkue ja näissä 2 ensimmäisen erän aikana niin ei se varmaan pelkästään meidän heikkoutta ollut, että Steelers myöskin puolusti hyvin, piti meidät pelireunoilla ja ehkä siitä johtui se vähän nihkeä fiilis, että ei mun mielestä oli sellainen, että varmaan tempo ja intensiteetti nousi viimeiseen erään, mutta harvoin ne pelit missään pallonlajissa on sellaista, että painetaan alusta loppuun kaasupohjassa. Että aina tulee niitä vaiheita ja välillä tempo ja intensiteetti nousee ja tosiaan tänään se oli viimeisessä erässä näin. Ja ei, summa summarum on todella tyytyväinen näihin vieraspisteisiin ja täytyy toivottaa myöskin kollegalle ja tälle ryhmälle onnea ja tsemppiä kauteen. Siellä on tosi paljon nuoria taitavia jätköjä ja mielenkiinnolla odotan, että niillä on tulevaisuuden ryhmä tässä vielä puolella. Kiitos Hessu. Vaihdetaan Jussin puolelle. Jussi Sihvonen. Siinä oli vähän kollegan ajatuksia ja pelaajia tässä kuulin. Pienen puhaltelun jälkeen tuossa niin onko jonkinlaisia ajatuksia muodostunut? Ihan kiitoksia Hessulle tosi hyvin tässä näin. Joo, pieni puhaltelutauko oli kyllä ihan paikallaan tässä näin, että 40 minuuttia keskityttiin olennaiseen ja näytti ihan hyvältä, että mä oletin, että tänään kolmosella olisi ollut parempi ja me päästiin siinä vähän karkuun, mutta meitä vähän leimasi tuossa noin, aina kun päästiin kuskin paikalle, että ylipelaaminen, että joukkue on hyökkäyspää hyvä, mutta sitten taas toi maltiton puolustamiseen on välillä taiteessa. Kyllähän tuossa täytyy rehellisesti sanoa, että ei meillä tänään ihan kaikki pelannut joukkueelle sitten loppuun asti. Että toi lopun sirkus on semmonen, mitä mä en tule koskaan hyväksymään ja ei tarvitse mainita mitään, mutta kyllä siinä niin viimeistä on tämmösiä kalliita oppirahoja, mitä hirveän montaa viittisi tässä joka kerta selitellä samoja asioita, mutta maalin tappiosta maalin voittoon on aika pitkä matka ja 40 minuuttia, jos pysytään liigavauhdista, niin se ei riitä. Huomenna seuraava voitos, se tulee nopeasti, minkälaisia asioita tässä oli vajassa 24 jumppaamaan. No nyt palautellaan hyvin, syödään tossa ja meidän huomisesta vastustajasta koostettu siitä ja datapelaajille, niin haluan saada läpi tossa noin ja on semmonen, että näihin jos jää liikaa kiinni sitten yksittäisen pelejä, niin sitten käymässä kokonaan. Tää pitää olla nopeasti ja sitten jäädä. Huominen tulee, silloin taas kun tää tulee nopeasti, niin on taas mahdollisuus lähteä uuteen. Ja aikaa sitä järjestää. Niin 4 peliä nyt liigaa takana. Tuossa Timo sanoi, että ei näitä romahduksia mielellään kolmannessa erässä enää katsoa. Ei se ole niin yleisesti summaista tarkkaan. Vuodesta rataan. Ei tässä mitään muuta. Että paikotellen pelataan hyvin ja pysytään niin hyvin vauhdissa. Että ei ne taidot sieltä mihinkään katsoa. Kyllä on niitä kasvukäyden tai kasvukipuja niin sanotusti. Että peli pitää kehittyä kauden saatossa, mutta kyllä me tarvitaan kaikki 5 tässä viisikossa pelaamaan ja tarvitaan kaikki sitten prosteissa pelaajat myöskin pelaa tuolla Steelers sydämelle, että ei tossa mitään syytä laittaa päätä pensaaseen, mutta kyllä meidän pitää pystyä palaamaan. Kiitos Jussi, huomenna siis Steelers. Päätetään tämä täällä. Pisteet lähti Pokien mukaan.